No niin, nyt ois taas kylvön aika. Toinen kylvö, nyt kylvetään lisää. Täällä on edelliset on alkanut jo tuottamaan, tai itämään, jotenkin miten sanotaan. Pullat on uunissa, mutta nyt me laitetaankin vähän. Täällä on tällaista erilaista, mutta mä en tiedä onko toi edes mullutta. Mä en tiedä edes mitä toi on. Ja sinne laitetaan tomaatteja. Ritiseviä tomaatteja. Nää on jo ihan tämmösiä. Onkohan nää jo? Nää on vähän jo. No niin. Mutta tää on enemmän vittu kun takertuu. Perkele, koko ajan takertuu joku käsi. Niin tää on vaan semmonen testi ihan läpällä laitetaan. Toi on niinku, mä en tiedä mitä tää on. Tää on tällaista. Ei tää oo oikeastaan hiekkaakaan. Eikä multaakaan, eikä saveakaan. Jotain niiden yhdistä. Tää on siis ihan yleisö. Siis toi on ihan sitä normaalia, mitä tuolla maassa on, kun on kaivoksia tehnyt. Niin. Mutta nyt katsotaan niin kuin ihan vaan testin vuoksi, että kasvaako ne tommosessa tomaattit. Niin kuin. Ainakin siellä ruoho kasvaa ja saniaisia ja puita, no puut kasvaa. Mutta miten ne niinku, kun tää vaikuttaa semmoiselta aika karulta, ettei tossa nyt mikään kasva. Mutta silti siellä kasvaa niinku, laitetaas tänne. Taas takertuu. Vittu, koko ajan takertuu joku. Laitetaan, jos täällä on jotain. Kiviä me ei haluta. Tällaiset. Tää pitää olla. No ei mitään väliä silloin, vaikka siellä olisikin, mutta autisti ei, niin kuin, se on pakko saada kivet pois sieltä. Vaikka sillä ei ole väliä, mutta silti ne pitää saada pois. Semmosta se on se Aspergerin elämä. Välillä pitää tehdä asioita, vaikka sillä ei olisi mitään väliä. Pistetään. Noita on turha tuolta ronkkia pois. Ne voi laitetaan kokonaan vaan nää. Nää on syömäkellon pottomia. Oho, siellä oli iso. Mä vähän siellä jo isoimpia otin pois, ettei olisi. Ja sit niin, siis nää on oikeastaan enemmänkin, nää on vähän semmosia niinku kelloja, että nähdään missä vaiheessa, niinku, eli nyt on 16.8. Se on aina tärkeä tietää, että milloin ne on kylvetty. Milloin siemen on laitettu vakoon. Niin. Ja toihan oli joskus, siitä on suunnilleen kuukausi, ehkä mitähän siitä on, en muista, mutta se selviää sieltä kyllä. Mutta vähän niin kuin, tulee semmonen joku semmonen kello. Se on kello.
laitetaan vähän lisää, ripotellaan niitä tuohon ihan random. Tuohon päälle voisi laittaa, miten ne saa, paprikasiemenet on paljon parempi. Nämä on tällaisia helvetin vammaisia. Mä heitin tohon vaan ihan niinku... Älä... Vittu irti sieltä! Mä heitetään tohon niinku... Mä laitoin... Ripottelin tohon päälle vaan noita paprikasia. Ne on helppo ripotella. Mä katsoin, että... Että ei edes laita... Niin silti lähti niinku... Ei ne ole niin vaati, niin kuin, kyllä ne kasvit on jotenkin, niin kuin, ei ne nyt ole niin, että kaikki täällä ihan kohillaan. Sitten laitetaan vähän vettä. Kuulostiko toi joltain tietyltä ääntä? Joo, semmoset kylvöt tällä kertaa. Sitten pelinteko. No niin. Katsotaan sitten aina joskus, vaikka kuukauden välein. Ja sitten voi olla, että jos innostuu, niin laitetaan kaikki väriset ämpärit vielä. Kaikkiin kylvetään siemen. Mutta kenen siemen sinne laitetaan? Tai mikä siemen sinne kylvetään? No niin, moikka!